Syvästä maasta. Kylmän pureutuessa maahan lumi kaikkoaa luista asti. Kalman käydessä maate uni uinahtaa jalkoihin. Missä olit ennen, missä kuljet kauas, ken käy nyt maate sinivaatteisiin? Alle havupuiden nukkumaan, siellä nukkuu yön harmaa parta. Vanha matkaa ja ajan, siellä käy talvi maahan. Aurinko rappusissa asustaa. Vanhan kirkon kello soi se yksinäisyyttään. Jätti muinaisen sen kuulee läpi unensa. Jätin kyynel tipahtaa, muistaa se vanhan suven. Ken minulle korvaan kuiskasi, kuka niskasta illalla silitti. Rappusia korjaa miehen haamu, unissa kuiskaa tuonen rakas. Sinisilmä, piilosilmä, kosketun unen takaa. Kuljen haltioiden kanssa, kirkon väki ajaa takaa. Käyvät tunteet ristiin. Otan olalleni rakkauden, kannan sitä maitohapoille asti. Sitten minäkin hiljennyn, kuuntelen lumisadetta, katson ikkunoista valoa ja ajattelen tulevaisuuden taloa. Joulu on aikaa valon ja anteeksi antamisen.